huomenta kaikki! Mä just tossa noin heräsin 7:05 ja sen jälkeen mä oon tehnyt tämmösiä perusaamujuttuja. Ruokin lemmikit, join niitä kaakaota, puin päälle, pesin hampaat, harjasin hiukset ja valmistauduin muutenkin. Ja nyt mä oon mun koiran kanssa lenkillä. Ja tänään mä oon lähdössä kuvaamaan niittyjen syyskisoja. Ja sen jälkeen mä menen Timpalle eli KHT Fourwaysille, Jonnan eli KHT Valkoharjan kanssa. Jotenka mä ajattelin, että olisi kiva kuvata tämmönen My Day. Mä just tossa noin vähän oli mun puhelimella, lähinnä snappailin kavereille, päivitin Instaa, viestittelin WhatsAppissa. Ja nyt mun pitäisi alkaa pakkailemaan, koska mä en eilen sitä tehnyt. Se on Jonna. Me nyt päästiin tänne sykkeelle ja me mennään nyt kauppaan. Me käytiin ostamassa vähän suklaata. Niin, varmaan kohta lähdetään kohta mittariin. Me nyt ollaan matkalla. Viime äsken hetkeksi, nyt olemme taas reitillä, olemme kohta perillä kisapaikalla. Ihan kohta perillä, kuten Tippa sanoi. Näin me saavuttiin nyt paikalle ja me vallattiin täällä tämmönen oma pieni nurkka. Aloitetaan kilpailut virallisesti 5 minuutin kuluttua. Tässä on nyt ollut pari luokkaa jo pyörimässä ja Timppa just lähti tonne noin. Tässä on alkamassa vika-esteluokka. Ja mä äsken vaihdoin tähän muistikorttia, koska edellinen meni jo täyteen. Ja tossa on Jonna, se kuvaa videota. No niin, me nyt lähdettiin tuolta kisoista, koska meillä on vähän kiire tonne bussille. Siellä kuvaa Timppa. Ja juu, oli kivat kisat. Me nyt tultiin tähän näin venailemaan bussia. Ja me tässä näin venataan, me ei tiedetä milloin se tulee, mutta mä olettaisin, että se tulee joskus. Yes! Yes! Me odotettiin sitä melkein tuntia! Me päästiin bussiin. Me tultiin nyt kotipizzaan. Me tilattiin pizzaa ja nyt me venataan. No niin. Pestään kyösti, koska kyöstin naama on paskainen. Nyt on kyösti pesty. Nyt me tultiin ottamaan Hepoista vähän kuvia ja tietty kyöstistäkin. Ja käytiin ulkona ja vitsi mä kuulostan hirveän masentuneelta. Mutta juu, me tultiin nyt takas sisälle, siellä alkoi sata ja nyt me vaan ollaan tässä näin. Mun pitäisi alkaa siirtellä noita kisakuvia koneelle ja laittaa kamera latautumaan. Toi koira on niinku vähän kierteellä. Me ollaan nyt tässä näin muokkailtu kuvia. Mä oon muokkaillut nyt varmaan jotain 2 tuntia ja nyt mä luovutan. Niin Jonna hoiti Tediä, mutta Tedi on nyt jossain jo.
ollaan lopettelemaan tätä maideita tässä näin. Mä en tiedä moneltako mä oon menossa nukkumaan, koska eräs unohti melatoniinit kotiin. Mutta tuskin tässä on mitään enää järkevää kuvattavaa, jotenka moikka! Nyt mennyt. Katsokaa mitään näitä, tää on kova pötkö. Tää on niinku tällainen. Saaks tekin tästä? Saa. Siinä on se. Silleen muuta ei tipu. Juu. Noin. Aha, Niin, Kato tätä. mä nyt lopettelen tässä maideita. Ja no saaks mä lopettaa maiden ihan vaan normaalisti? No haistaa vittu. Laita se vaan pois, että mä saan lopetettua maideen. Kiitos. No niin, me nyt ollaan lopettelemaan. Jonna perkele!